Hyvää päivää. Syksy on sellaista aikaa, että koneita on paljon laitettavaksi. Tällä kertaa on tuommoinen pyöräkone Komatsu PV98MR Rototiltin pyörittäjällä. Ja siihen totta kai nyt jälleen kerran päivitettiin tuo kauhanpyörittäjä ohjausjärjestelmä. Eli nappikäyttöinen tiltti muutettiin propokäyttöiseksi, rullakäyttöiseksi. Ja sen lisäksi siihen sitten asennettiin pyöräohjausventtiili, eli koneen ohjaus saatiin toimimaan siitä kahvan rullasta. Ja sen lisäksi vielä pieni suunnanvaihin siihen kahvaan, että pystyy liikuttamaan konetta eteen ja taaksekin suoraan, ottamatta käsiä irti ohjauskahvosta millään lailla. Tiltiin ei koskettu, tämä on nappitiltti, eli joku voisi kutsua tätä semmoiseksi niinku köyhän miehen propo-ohjaukseksi, leikkipropoksi. Tuonne tietenkin asennettiin propo-sunttiventtiili, jolla saa aktivoitua öljy, mutta täällä on ihan on-off-venttiilit. Niin tämähän ei täydellinen propo ole, mutta varsin hyvä. Ja se miksi tehtiin näin jo ihan kustannussyistä. Ohjausjärjestelmähän kyllä molemmat onnistuu, on-off-venttiilien ja propo-venttiilien ohjaaminen onnistuu. Mutta kun nappitilttiä päivitetään propoksi, niin näihin venttiileihin ei välttämättä tarvitse koskea. Täydellisen propo, jos haluaa, niin nämähän pitää vaihtaa myöskin propoksi. Mutta toisaalta se venttiileiden vaihtaminen propoksi on jotain semmoista, jonka pystyy aivan hyvin tekemään myöhemminkin. Eli siinä vaiheessa, kun järjestelmä vaihdetaan, niin se ei tuota minkäänlaista ylimääräistä työtä, vaikka jälkikäteen sitten vaihdettaisiin propoventtiilit. Eli nämä voi aivan hyvin olla tässä vaiheessa on-offit, mennä työmaalle testaamaan konetta, todeta, että onko se hyvä vai ei, onko se riittävä. Jos ei ole riittävä ja haluaa täydellisen propon, niin nämä venttiilit voi aina vaihtaa uudestaan. Se ei vaadi mitään muuta kuin näytöstä vähän virtojen säätämistä uusiksi, joka säätäminen kuitenkin täytyy tehdä propoventtiilille jokaiselle erikseen. Eli mitään ylimääräistä työtä siitä ei tule, vaikka tässä vaiheessa jätetään propoventtiilit tänne vaihtamattakin. Niin minun mielestä se on järkevää tehdä tällä tavalla niin kuin vaiheisesti, että vaihdetaan eka järjestelmä, päivitetään järjestelmä, sitten katsotaan minkälainen tuli on-off-venttiileillä, jos ei ole riittävä, niin sitten vaihdetaan propot. Joo, no sinne on järjestelmän vaihdettu, piuhat kaapeloitu tuolta noin koko matkan perinteisesti. On muuten ahdas kone. Tänne on letkut haarotettu tuosta. On aika kuurainen aamu, kun tässä on parikin päivää tai useampakin päivää tehty tämän koneen ääressä aina töitä. Mutta siinä on tää Orbitrolli-ratti, joka niinku normaalisti on ainut tapa, millä konetta pystyy ohjaamaan. Niin tähän ohjaukseen sieltä löytyy hydrauliikasta, siellä on prioriteettiventtiiliä ja muuta. Itse asiassa hyvin samanlainen hydrauliikka kuin esimerkiksi vanhoissa tuolla hytistä näkyy, niin 6-tonnisessa Valmetissa. Niin hyvin samantyylinen hydraulijärjestelmä. Siinä on ihan kiitotilauspumppu, prioriteettiventtiili, josta otetaan tälle ohjaukselle niin kuin prioriteettina öljy, eli ohjaus voittaa aina. Totta kai, turvallisuustekijä. Ja sitten on muu hydrauliikka siinä. Niin siihen sen prioriteettiventtiilin jälkeen ollaan laitettu sitten pyöräohjaus sillä tavalla, että ratti voittaa aina. Toiseksi tärkeänä toimintona tulee kahvasta pyöräohjaus rullalta. Ja sitten kaikista vähiten tärkeimpänä tulee sitten tuo kaikki muu hydrauliikka. Sillä tavalla se on tehty, niin se on turvallinen asennus siinä mielessä, että ratti voittaa aina, tapahtuu mitä tahansa, vaikka roska menisi venttiilin väliin tai rulla jäisi jumiin tai jos ohjausjärjestelmä sekoilisi, se on semmoista, että ei ihan joka päivä tapahdu. Mutta kaikkihan se on aina mahdollista ja nimenomaan pitää näissä turvallisuusasioissa ajatella sillä niin kuin mitä tahansa voi tapahtua, niin tuolla tavalla pidetään se huoli siitä, että ratissa on tärkeämpi, ratti on korkeammalla prioriteetilla, niin se, jos pyöräohjaus alkaa kääntämään pyöriä johonkin suuntaan, niin ratilla voidaan se aina voittaa ja ratti on siinä mielessä niin kuin voimakkaampi. Tämä on tärkeä nimenomaan sen turvallisuuden kannalta. Kahvat me vaihdettiin tämmöisiin GT-kahvoihin, nämä on varsin hyviä. 2 rullaa ja 2 nappia. Tuossa on 1 nappi ja täällä on toinen nappi. Niin molemmat kahvat on vaihdettu totta kai. Alemmissa rullissa on sitten tuon pyörittäjän käyttö. Oikein puolessa ylemmässä rullassa on pyöräohjaus.
Ja täältä vasemman kahvan ylemmältä rullalta löytyy kauhanpyörittäjä extra-linja, eli se pyörittäjä läpimenevä lisähydrauliikkalinja, niin se löytyy tosta. Täältä löytyy sivunappulasta lukon aktivointi yhdistelmällä. Näytöstä pitää aktivoida lukko, nappi pohjaa, kallistuksen rullaa. Semmoisella jälleen kerran turvallisella yhdistelmällä, että vahingossa sitä ei pääse aukaisemaan. Ja täältä puolelta nappeja ei olla käytetty, töötti taitaa löytyä jommasta kummasta. Mutta sitten täällä takana, tänne on laitettu yksi tämmönen pikkukytki lisää. Eteen taakse kytki. Siinä on meillä suunnanvaihto, joka normaalisti on tässä. Tää viisariliikkeessä. Niin tällä tavalla kun se on tehty tuohon, niin koneen liikuttamista varten ei tarvitse ottaa kahvoista otetta, eikä tarvii muuten ohjaamistakaan, koska se rulla löytyy tästä näin. Tuolla pystyy ohjaamaan konetta, eli kahvoissa voi olla koko ajan kourat kiinni. Koneella pystytään ajamaan. Semmonen. Minäpäs vähän pyöritän tuota konetta tuossa pihassa ajelle edestakaisin, niin katsotaan vähän miten se toimii. Sinänsä mikään yllätys ollut, mutta aina siitä positiivinen mieli jää, kun kone toimii. Minun kokemukset pyöräalustaista kaivinkoneesta on niin vähäiset, että ei se hirveän sulavaa tommosen ajaminen ole, mutta semmoisen ukkelin käsissä, joka sillä osaa ajaa, niin kyllä tämmöisessä niinku, tääkin on jo vanhemman puolen kone. Niin se on melkoinen päivitys kuitenkin. Käytettävyyteen ainakin. Pari huoltoluukkua vielä paikalleen. Verhoilut kaikki, muutama nippuside. Niin sitten asiakas tuleekin jo 10 minuutin kuluttua hakemaan konetta kotiansa, niin siinä on jälleen kerran yksi kone saanut nuorennusleikkauksia. Hyvä, pistäkäähän kuulkaas kanavaa tilaukseen ja peukkua ylöspäin, jos tykkäsitte. Ja kommentteihin saa laittaa, minkälaisia videoita tekee mieli saada lisää. Haluatteko enemmän nähdä niinku konepeltien sisältä venttiileitä ja johtosarjoja, miten ne laitetaan, vai onko sitä koneen käyttöä ja minkälaisia tulee tehtyä? No, kommentteja saa esittää ja niitä kyllä kuunnellaan, mutta en tiedä vaikuttaako ne mihinkään, että tää tuntuu olevan vähän tällaista ajatuksen juoksua tekemistä. Hyvä, seuraavaan kertaan.